Tervetuloa vahvistamaan keskivartaloa jumppakuminauhan kanssa. Tänään me harjoitellaan seisten ja istuen, joten tarvitset mukaan myös selkänojallisen tuolin. Tänään me kiinnitetään jumppakuminauhaa hieman eri korkeuksille liikkeitä tehdessä. Eli tarvitset siitä ympäristöstä esimerkiksi ovenkahvan tai jonkin lipaston laatikon vetimen, mihin saat kiinnitettyä jumppakuminauhan. Ja sitten toinen kiinnityskorkeus on hieman matalemmalla. Tähän sopii jonkun tukevan huonekalun, esimerkiksi sohvan, nojatuolin tai lipaston jalka. Tässä kiinnityskohdassa eduksi on se, että tuo jalka on hieman lyhyempi ja kuminauha ei lähde sieltä nousemaan ylöspäin vedettäessä. Muistathan, että voit aina pysäyttää videon tuohon jumppakuminauhan kiinnityksen ajaksi ja jatkaa sitten taas harjoitusta, kun olet saanut sen sopivaan kohtaan. Jos sinulta löytyy kotoa useita jumppakuminauhoja, niin suosittelen tätä harjoitusta varten valitsemaan kevyen tai keskiraskaan vastuksen. Myös jos niitä löytyy hieman eri mittaisia, niin mitä pidempi jumppakuminauha on, niin sitä helpompi on liikkeitä tänään tehdä. Mutta aloitetaan sitten lyhyellä alkuverryttelyllä seisten ja sitten siirrytään kuminauhaliikkeiden pariin. Ota tukeva seisoma-asento, päästä polvia hieman koukkuun ja aloitetaan sitten alkuverryttelyn kanssa. Ensimmäisenä liikkeenä kurotat vuorotahtiin sinne eteenpäin. Haetaan tässä alkuverryttelyssä sinne selkärangalle, keskivartalolle vähän liikettä joka suuntaan. Hyvä. Pysäytä liike, päästä kädet roikkumaan sivulle ja kurotat sieltä sivuttaissuunnasta. Voit aina aloittaa sieltä pienestä liikkeestä ja sitten vähän laajentaa liikettä. Hyvä. Ja pysäytä liike paikalleen. Tuo kädet ristiin sinne rinnan päälle ja seuraavaksi tehdään vartalon kiertoja. Sieltä vuorotellen puolelta toiselle kierto. Pyri pitämään lantio paikallaan niin, että se liike tulee sieltä selkärangasta. Keskivartalon lihaksethan meillä liikuttaa ja tukee sitä selkärankaa. Ne on tärkeitä ryhdin ylläpitämisessä, ettei meillä se selkä taivu sieltä kumaraan, kuin myös sitten esimerkiksi tasapainon hallinnassa, että me saadaan ylipäätään pidettyä se selän asento hyvänä ja ryhdikkäänä, kun me liikutaan ja kävellään, kuin myös sitten silloin, kun tulee se joku horjahdustilanne ja täytyy tehdä semmoinen nopea korjausliike, niin saadaan sitten sieltä keskivartalosta sitä liikettä. Seuraavassa liikkeessä tuo jalat semmoiseen käyntiasentoon, että toinen jalka on vähän edempänä ja toinen jalka taaempana. Ja sieltä kurotat etuviistoon, pyöristetään selkää ja sitten ojennetaan selkä suoraksi. Kurotus sinne etuviistoon ja takaisin ylös. Kurotus ja ylös. Kurotus ja ylös. Hyvä. Vaihda jalkojen paikkaa toisinpäin. Ja sitten sieltä uudelleen päästät vähän polvia koukkuun. Laitetaan molemmat kädet sinne reisien päälle. Ja täältä liuutat käsiä alaspäin, kumarrut eteenpäin ja takaisin ylös. Haetaan sinne suorille vatsalihaksille liikettä, selän pyöristystä. Ja sieltä ylös. Nyt ei tarvitse mihinkään varpaisiin saakka kurottaa siihen polvien korkeudelle ja sieltä takaisin ylös. Hyvä. Vielä kerran. Noin. Ojenna selkä suoraksi. Pyöritä vähän hartioita. Tuo sitten vielä kädet sinne olkapäille ja nyt lähdetään tekemään semmoista melontaliikettä, eli tulee sieltä hieman sivutaivutusta ja kiertoa keskivartaloon. Kyynärpäät piirtää siellä ympyrää sivuilla. Hyvä. Ja sitten toiseen suuntaan pyöräytät siellä kyynärpäätä taaksepäin. Pientä kiertoa. Noin. Hyvä. Ja pysäytä kädet sinne rennoksi sivulle. Siitä saatiin hieman liikettä ja lämpöä sinne keskivartalolle ja sitten me siirrytään päivän kuminauhalla tehtäviin keskivartalon liikkeisiin. Ensimmäinen liike me tehdään seisten. Siinä kuminauha kiinnitetään sinne oven kahvaan tai johonkin muuhun rinnan tasolle olevaan kohtaan. Kun olet saanut kuminauhan sinne kiinnitettyä, niin katso kertaalleen, kun näytän liikkeen ja sitten tule mukaan. Eli kuminauhasta otetaan ote, ollaan siellä lähellä sitä kuminauhan kiinnityskohtaa.
kädet tulee tänne kiinni rintaan. Me otetaan pieni askel poispäin siitä kuminauhan kiinnityskohdasta niin, että se kuminauha jännittyy. Tässä kohtaa jalat on tukevassa haara-asennossa ja jännität jo hieman sieltä vatsalihaksia tiukaksi. Se liike tapahtuu niin, että me hengitetään ensin sisään ja ulospuhalluksella ojennat käsiä suoraksi ja sitten palautetaan takaisin. Kuminauhassa on nyt siis jännitys. Ensin hengitetään sisään ja uloshengityksellä ojennat käsiä sinne suoraksi ja pieni pito siellä niin, että kädet on suorana ja sitten palautetaan takaisin tänne viereen. Sisähengityksen voi tehdä siinä palautusvaiheessa tai tässä kohtaa, kun pysähdytään paikalleen. Jos tuo hengityksen rytmittäminen tuottaa enemmän hankaluuksia, niin voit sen unohtaa, mutta jos haluat sen liittää mukaan, niin se uloshengitys tulee silloin, kun ne kädet ojentuu. Mutta kokeillaanpa tuuvaa siitä mukaan liikkeeseen. Eli sieltä kuminauhassa jännitys ja kädet ojentuu eteenpäin. Ja sitten takaisin. Liikkeen tavoitteena on siis se, että tässä käsien ojennuksen aikana jännität sieltä sitä keskivartaloa. Me harjoitellaan sitä vartalohallintaa ja syviä vatsalihaksia tässä. Eli koska se kuminauha vetää sinne toiseen suuntaan, niin jos et jännittäisi sitä vatsalihaksia, niin se näyttää siltä, että se kumppari vetää sinut mukanaan sinne toiseen suuntaan. Eli nyt meidän aina kun me kädet ojennetaan sinne eteen, meidän täytyy tehdä sieltä keskivartalosta töitä, että me saadaan ylläpidettyä se asento hyvänä. Hyvä, jatketaan vaan. Voit tehdä siinä omaan tahtiin. Ja tietenkin sitten tässä liikettä tehdessä, että kuinka kaukana oot siitä, että kuinka kireällä se kuminauha on, niin se tuo siihen sitten lisähaastetta liikkeeseen. Hyvä. Vielä tehdään kertaalleen. Noin, hyvä. Päästä kuminauha hetkeksi aikaa rennoksi ja ravisuttelet hieman käsiä. Sitten tehdään liike toiseen suuntaan. Voit kääntyä siinä ympäri niin, että se kuminauha tulee toisesta suunnasta, jolloin meidän täytyy sitten taas hieman käyttää sieltä keskivartalon lihaksia eri puolelta ylläpitääkseen sitä asentoa liikettä tehdessä. Minä vaihdoin hieman tässä kuminauhan kiinnityskohtaa, eli kädet siellä lähellä rintaa, astutaan hieman kauemmaksi niin, että se kuminauha kiristyy. Hyvä ryhdikäs asento, keskivartalo tiukkana ja sieltä ojennus eteen ja palautus takaisin. Rauhallisessa tahdissa ja todellakin jos haluat ottaa sen hengityksen sinne mukaan, niin uloshengitys siinä, kun kädet ojentuu eteenpäin. Pieni pito siellä, kun kädet on suorana. Ja sitten palautus. Keskivartalon lihakset siellä työskentelee. Kamppaile tavallaan sitä vastaan, ettei se kuminauha tai vartalo käänny sinne kuminauhan kiinnityskohdan suuntaan. Tätä liikettä on hyvä tehdä semmonen noin 10-15 toistoa rauhallisessa tahdissa. Aina ojennus ja sieltä palautus. Hengityksen puolesta siinä, jos sitä alkaa kovin tarkkailemaan, niin tärkeää tietenkin huomioida sen verran, että ei tule pidätettyä sitä hengitystä liikettä tehdessä. Hyvä. Tehdään vielä kerran sieltä ojennus eteen ja sitten takaisin. Hyvä. Otetaan kuminauha sieltä pois, voit vähän ravisutella käsiä, hartioita. Seuraavassa liikkeessä me tehdään sitten selän ojennusta istuen ja me kiinnitetään se kuminauha sinne lipaston, nojatuolin tai sohvan jalkaan kiinni. Voit tehdä tuon kuminauhan kiinnityksen siinä ja sitten jatketaan taas eteenpäin. Sitten on kuminauha kiinnitetty sinne hieman matalampaan kiinnepisteeseen ja näytän taas ensin sinulle tämän selän ojennusliikkeen. Tullaan istumaan tuolin etureunalle ja nyt vähän riippuen siitä, kuinka pitkä kuminauha sinulla on, niin sovita se tuolin etäisyys siihen kiinnityspisteeseen. Ota kuminauhan päistä kiinni, pyöräytä vaikka se kuminauha hyvin sinne käsien ympärille. Tuut tänään tuolin etureunalle istumaan, jännität hieman vatsalihaksia, kumarrut eteenpäin ja täältä tehdään selän ojennusliike taakse
ja sitten hallitusti palauttaen takaisin. Vähän kuulostelen, miltä liike tuntuu siellä selässä, niin kuinka pitkälle menet ja kuinka pitkälle tähän kaksinkerroin eteenpäin on hyvä tulla. Jalat on hyvä pitää siellä tukevasti hieman leveämmässä haara-asennossa, että saat sieltä hyvän tuen. Ja kuten huomaat tämän liikkeen ja liikesuunnan, niin ajatuksena juuri, että se kuminauha tulee sieltä hieman etuviistosta, niin se vastustaa tätä selän ojennusta tehdessä sitten hieman sitä liikettä enemmän. Mutta ota sitten vaan se kuminauha sinne kohdilleen, kokeile liikettä, aloitetaan sieltä. Katse on hyvä pitää siellä etuviistossa samaan suuntaan, missä se kuminauha on kiinni. Ei tarvitse yrittää katsoa minua videolta välttämättä tässä kohtaa. Selän ojennus ja sitten takaisin. Kun me istutaan siinä tuolin etureunalla, niin kun nojaat tänne taaksepäin, niin ehkä tavoitteena voisi olla se, että pääset sinne, lapaluut hipasee hieman siellä tuolin selkänojaa. Mutta jos ei nyt ihan sinne saakka pääse, niin ei haittaa. Taakse ja eteen. Tässä on just tähän palautusvaiheeseen myös hyvä kiinnittää huomiota, vähän sitä jarruttavaa lihastyötä myös sinne selän lihaksille, keskivartalon lihaksille. Eli ei anneta sen kuminauhan vetää meitä sinne takaisin, vaan jarrutetaan liikettä, jarrutetaan sitä kuminauhaa vasten. Hyvä. Ojennus ja takaisin. Hyvä. Sieltä ojennus taakse ja takaisin. Kädet on hyvä pitää siinä ristissä rinnan päällä napakasti rintaa vasten, ettei se kuminauha pääse siitä mukaan lähtemään. Hyvä. Ja sitten pysäytetään liike, päästä kädet rennoksi. Sitten me onkin jäljellä enää viimeinen liike, missä me tehdään vatsarutistusta, mutta me tehdään se istuen, eli ei tarvitse lattialle mennä. On hieman lempeämpi tapa lähteä vahvistamaan niitä vatsalihaksia. Eli jos olet huomannut vaikka, että sieltä sängystä nouseminen ei onnistukaan, että ennen on sieltä suorin vartaloin tultu ylös ja nyt se ei enää onnistu, niin hyvä tapa lähteä vahvistamaan niitä lihaksia. Tätä liikettä varten antaisin 2 eri vaihtoehtoa kuminauhan kiinnityksestä. Varsinkin jos sinulla on pidempi kuminauha, niin sopii hyvin pitää se samalla tavalla kiinni kuin tässä edellisessä liikkeessä. Mutta jos kuminauha on vähän lyhyempi, toinen vaihtoehto on kiinnittää se kiinni tuolin selkänojaan. Mutta taas näytän liikkeen ensin, katso miten se suoritetaan ja sitten tuut mukaan tekemään. Eli tässä liikkeessä me käännetään tuoli toisinpäin ja se selkänoja on siellä kuminauhan kiinnityskohdan suunnalla. Ja me otetaan sieltä kuminauhasta kiinni niin, että se tulee sieltä tuolin selkänojan yli ja meidän hartioiden yli. Tässä kohtaa on hyvä ottaa taas sieltä vaikka kädet ristiin, kuminauhan päistä kiinni. Nyt me voidaan istua siellä hieman tuolin takareunassa. Katse suoraan eteenpäin, jännitetään vatsaa tiukaksi ja sieltä kumarrus eteen ja takaisin ylös. Kumarrus eteen ja takaisin ylös. Eli tämmöinen on liike. Voit siinä asettautua, katsoa sitä sopivaa kohtaa. Jos heti huomaat, että se kuminauha on liian lyhyt sinulla ja et saa sitä kunnolla otettua tai se tulee liian tiukaksi täällä, niin vaihda vaan se kiinnityskohta siihen tuolin selkänojaan kiinni. Mutta sitten kun oot saanut sen hyvää kohtaa kuminauhan, niin aloitetaan sieltä liikettä. Eli kumarrus eteenpäin. Koitetaan saada kuminauhasta sen verran tiukka, että se oikeasti siellä tuntuu, että se vastustaa liikettä ja se eteenpäin kumarrus tuntuu haastavammalta. Jos se tulee sitten sieltä alempaa tai ylempää, mistä kohtaa tahansa kuminauha kiinni, niin todellakin se tavoitteena olisi, että se on siellä meidän hartioiden päällä. Eli jos se putoaa tänne sivuille, niin silloin me ei saada siitä samanlaista vastusta tähän liikkeeseen. Hyvä.
sieltä eteen ja takaisin. Eli suorat vatsalihakset tekee töitä. Ja tämä on samalla tavalla tämmöinen vatsarutistusliike kuin mikä varmaan saattaa olla se tutuin vatsalihasliike, mitä aina ajatellaan, kun mietitään, että aletaan niitä keskivartalon tai vatsalihaksia vahvistamaan, mitä me tehdään siellä selinmakuulla. Rutistus ja ylös. Tehdään vielä pari kertaa. Hyvä. Ja sitten seis. Voit päästää sieltä kuminauha irti, vähän ravisutella käsiä, ojennat selkää sieltä. Vähän kierrät vartaloa ja voit pyöristää ja notkistaa myös. Siitä tuli valmista meidän kuminauhan kanssa tehtävistä keskivartaloliikkeistä. Toivottavasti näistä sai taas hyvin aktivoitua sitä kroppaa, vähän tuli ryhdikkäämpi asento sinne selälle kanssa. Nyt voit vaikka jättää sen kuminauhan roikkumaan sinne johonkin ovenkahvaan ja aina joskus ohi mennessä tehdä vaikka sen ensimmäisen liikkeen, missä ojennettiin niitä käsiä sinne eteenpäin. Hakee sitä hallintaa ja kontrollia sinne keskivartaloon. Mielelläni kuulen, että miten nämä liikkeet tänään suju. Laita vaikka kommenttia siihen videon alle. Kiitos kun olit tällä kertaa mukana ja nähdään seuraavalla kerralla. Moikka!